Joo, tässä taas. EKP ja siellä tämä pääjohtaja Christian Lagren sanoo, että kryptovaluutoilla ei ole arvoa ja ihmisten ei pitäisi käyttää sitä. Okei, mielipide siinä missä muutenkin, mutta tähän on Euroopan keskuspankin tekijät varmasti hyvin vakuuttava ja muita vastaava. Sitten käy ilmi, että sen oma poika sijoittaa bitcoinia ihan muihin kryptoihin. Tietenkin ne on nyt tullut alas, mutta toisaalta niin on kaikki muutkin. Onko jotkut myynyt kryptoja, että ne kattaa menetykset muilla alueilla, vai onko tämä isompaa trendiä? Voihan oikeasti olla, että kryptoja vastaan käydään. Onhan moni maa yrittänyt kieltää niitä, ja Kiina karkotti louhijat. Tosin ne on kuulemma tullut nyt takaisin. Eli tämä karkotus ei ihan toimikaan niin. Ja siinä, että tässä niin kuin sanotaan, että ihmiset on menettää rahansa, kun ne sijoittaa kryptoihin ja muihin vastaaviin, riippuu tilanteesta. Missä vaiheessa ne on sijoittanut? Vuosi sitten, se on aika pitkä samalla, jos katsotaan trendejä, mutta jos katsotaan pitkässä trendissä parin vuoden takana, hei, ne on tekee edelleen voittoa sinänsä. Ja kryptomarkkinat on heilahdellut isosti monessa tapauksessa. Bitcoinhan on se kuningas sinänsä ja luultavasti sellainen, mihin kannattaa ehkä sijoittaa, muutonkaan joidenkin mukaan niin kuin, oikeasti niin kuin riskisijoituksia, mutta sitähän yleensä kaikki tekee. Ja EKP ei tykkää tästä, koska sillä on ainoastaan oikeus tuhota valuutan arvo. Inflaatiohan on nyt kasvanut valtavasti ja se printtaa rahaa, minkä se ennättää pelastaakseen tilanteen. Nythän se kai puhuu, että se ehkä nostaa korkoa tuossa, onko se kolmannen kvartaali, eli onko se syyskuussa siinä loppupuolella, eli syyskuun aikana. Ehkä, jos se nyt uskaltaa. Sehän on miinuskorolla nyt. Eli mitä tästä voidaan päätellä? EKP:n pääjohtaja sanoo, että krypto, poleteilla ja muilla ei ole mitään arvoa, ne ei perustu mihinkään, eikä vakuutella minkälaista turva-ankkuria. Ja sen oma poika, ymmärtääkseni, sijoittaa. Että kuinka iso sun uskottavuutesi on tässä vaiheessa? Sä et pysty omaa perhettäskä pääjohtajana Euroopan keskuspankissa vakuuttamaan asiasta. Tietysti voihan olla oikeassa, mutta no, silti pieni ongelma. Ja nyt tässä halutaan, että tällaista olisi hillittävä suurella tiukalla säätelyllä. Eli säädellään tässä ja sitten muissa maissa kuuluu juttu, että hei, voitot otetaan, niille on isompi veroprosentti laitettava. Eli halutaan estää kansalaisia, ettei ne tällaista riskisijoituksia omilla rahoillaan tee. Ja sitten verotetaan, jos ne saa voittoa. Ja sitten sanotaan, että hei, me tehdään oma krypto ja muita vastaava. Sekin on kai EKP:n suunnitelmassa. Vähän niin kuin Intia. Sijoittakaa meidän kryptoihin, se on luotettava. Poistakaa kilpailijat markkinoilta, niin ei varmasti pärjätään paremmin. Eli mitä hemmettiä? Jos EKP haluaa mennä mukaan, eikö se luo omansa ja sitten tarjoaa sinänsä, että onko tällä arvoa sinänsä? No, kansalaiset päättää. Jollakin on arvoa, jos ihmiset haluaa sitä ja haluaa, että sillä on arvoa. Tämä on niin kuin se perusjuttu. Usko siihen rahaa, että sillä on arvoa ja ihmiset laittaa siihen rahaa. Että se on se energia, jota me halutaan säilyttää. Se, että onko se, no ihmiset päättää sen tässä vaiheessa. Ja merkittävä osa ihmisistä uskokaa, että bitcoinit ja muut vastaavat on, niin kuin, niillä on arvoa ja ne on laittanut niihin rahaa. Ja se, että kun niillä ei kytköksiä keskuspankkeihin, niin se huolestuttaa. Euroopan keskuspankka sanoo, että ne vaarantaa rahoitusvakauden. Niin, sehän on EKP:n tehtävä. Vaarantaa rahoitusvakaus. Tai oikeemmin yrittää sillä paikata sen, koska jotkut on lainoittanut helvetin hölmösti. Niin kuin sinänsä ne ei voinut, koska yksityiset sijoittajat ei halua enää lainata niin kuin Kreikan, Italian ja muiden kaltaisille maille rahaa, ellei ne saa kunnon korkoa. Ja se on hemmetinmoinen riski. Joten EKP:n täytyy yhteisillä rahoilla, veronmaksajien rahoilla ja printatulla rahalla tehdä se sijoitus, että ne ei kaadu. Eli tässä on tulossa melkoinen sotku. Ja kryptot on ruvennut pelottamaan oikeasti keskuspankkeja. Ja että ne puhuu tällaisia. Mutta niin kuin sanoin, kuinka luotettavana pidät sitä, jos oikeasti EKP:n pääjohtaja sanoo, että ne on vaarallisia. Ja se ei pysty edes omaa poikansa vakuuttamaan siitä, ettei niihin kannata sijoittaa. No, voi se olla, että hän on oikeassa ja tämä on pikkusen vaarallista sijoittaa kryptoihin. En minä tiedä. Kaikki asiantuntijat antaa ristiriitaisia neuvoja ja koetapa siinä tavallisena ihmisenä olla. Mä tiedän vaan, että talous on menossa hemmetimoiseen sotkuun, sota ja nälänhätä ja kaikki muu on tulossa luultavasti tässä vaiheessa. No, katsotaan miten käy. Aikahan kertoo, mikä oli oikeassa ja kuka oli väärässä.
mutta se voidaan nähdä vain jälkikäteen. Tässä kaikki. Jatko.